Ekana aloitetaan sillä, että laitetaan paranoru kiinni noihin kolmirengaslukkojen isoimpiin renkaisiin, jotta tuo olkalenkit pysyvät samalla tasolla koko pakkauksen ajan, ja toisaalta meillä on samalla siinä sitten paranoru käytössä sitten siinä vaiheessa, kun reppua lähdetään sulkemaan. Laitetaan siihen nätti rusetti ja sen jälkeen sitten tsekataan, että viilekkeet on suorassa eikä mitenkään kierteillä. Sitten katsotaan repun alaosa, eli sieltä ensin tuo jalkalenkit, että ne on ok kiinni ja pois tuolta repun alta, nimittäin se vaikeuttaa pakkausta. Ja sitten tsekataan luuppi, jos siinä on karvaa, vaihda se. Ja sen jälkeen tsekataan, että siellä pohjalla on solmu ja prikka. Tää näyttää hyvältä. Sen jälkeen perusselvitetään varjo siten, että laitetaan etusormien päälle ohjauspunokset ja sitten keskisormien nimet on sitten sopivasti tonne muiden punosten väliin. Kävellään kuvun luo, heilutellaan vähän ja ravistellaan, niin saadaan se kivasti selväksi, jonka jälkeen sitten päästään ottamaan kierteitä pois ohjauspunoksista. Ja kierteet poistetaan siten, että ensin ujutetaan sormet ihan tuonne varjon päähän, jonka jälkeen lähdetään siitä toisella kädellä puristamalla, lähdetään vetämään tuota punosta läpi sormia siten, että se pysyy koko ajan samoin päin, jonka jälkeen sitten kun saavutetaan lopulta ohjauslenkki, niin nähdään sitten siitä, että onko siellä kierteitä vai ei. Tässä tapauksessa yhtään kierrettä siellä ei ole. Hienoa. Mutta sitten toinen puoli. Tämä pitäisi mennä vähän nopeampaa kuin on jo kerran tehty, eli tehdään samalla tavalla tuo, ja sen jälkeen kun ollaan tuolla ohjauslenkillä, niin huomataan, että kas kummaa, siinä onkin yksi kierre, jonka jälkeen pyörätetään ohjauslenkkiä siten, että saadaan se suoraksi, ja sen jälkeen se onkin sillä selvä. Ja sen jälkeen päästäänkin puolijarrujen asettamiseen. Aloitetaan sillä, että vetästään tuota ohjauspunosta niin, että tuo kissan silmä tulee metallirenkulan läpi, siitä kovitettu ohjauslenkin osa läpi, ja se tuonne pieneen taskuun. Tässä vaiheessa pitäisi olla jo niin, että tuo puolijarru ei pitäisi lähteä näin vetäsemällä vielä siitä edes pois. Sen jälkeen otetaan tuo velcro auki ja tuo ylimääräinen ohjauspunos sitten taitellaan tuonne velcroon nätisti. Ja sen jälkeen painetaan velcro kiinni ja sen päälle sitten ohjauslenkki. Ja sitten sama juttu oikealle puolelle, eli vedetään läpi, kissan silmä siitä läpi, kovike sisään, kovike taskuun, jonka jälkeen sitten laitetaan ylimääräinen punos tuonne velcron alle. Huomioidaan se, että ei laiteta sitä kiinni tuohon kovaan velcro-puoleen. Taitellaan tuo tuohon alle ja tälle puolelle laitetaan sitten nätimmin, taitetaan tuo ylimääräinen häntä vielä tuonne sisään ja lenkki kiinni ja testataan vielä, että varmasti pysyy. Ja sitten päästäänkin varsinaiseen aiheeseen, eli ruvetaan selvittelemään tätä kupua. Otetaan tämä tuttu asento sormille, jonka jälkeen lähdetään kävelemään tuonne kohti kupua. Tehdään ravistukset, saadaan se kupu taas ruotuun ja nostetaan sen jälkeen molemmat puolet samalle olkapäälle. Riippuu kumpi olkapää tuntuu kivemmalta. Sen jälkeen ruvetaan laskemaan sitten tunneleita, eli lähdetään sillä tavalla liikkeelle, että haetaan ensin sen kuvun oikea laita. Ja se löytyy sillä tavalla, että mennään tunnelta pitkin ja sitten kun tulee merkki, niin sen jälkeen tiedetään, että ollaan oikeassa laidassa. Sitten lasketaan tunnelit, eli 1, 2, 3, oikeastaan tunneliparit, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9 ja sitten tiedetään, että ollaan lopussa, kun tulee toisen puolen merkki. Sitten otetaan nuo koko tunnelinippu tuolta yhteen kädelliseen. Varmistetaan, että kaikki tunnelin parit ovat varmasti siinä samassa nipussa, jonka jälkeen sitten pyöräytetään tuo jalkojen väliin siksi aikaa, kun tässä ollaan pystyssä varjon kanssa. Punosten selvittäminen jatkuu sillä, että nostetaan slideri ylös, jonka jälkeen sitten selvitetään, missä on varjon keskikohta. Ja keskikohtahan löytyy hyvin helposti siten, että otetaan puolet toiselle ja puolet toiselle puolelle ja keskelle pitäisi jäädä hyvin selkeä aukko, missä varjon puoliväli on. Ja sitten päästäänkin laskemaan punoksia, eli meillä on siellä kantopunoksia, että ohjauspunoksia ja kantopunokset on aina 5 punoksen ryhmissä. Ja helpoin tapa ehkä on tällainen, että nostaa tuosta tuon seuraavan punosryhmän punokset kireille, jonka jälkeen siinä on 5 punosta, kantopunosta aina netisti tarjottimella, jonka jälkeen menee eteenpäin siellä punoksissa seuraavaan pituuteen, jonka jälkeen sitten kun päästään tuonne yhtä vaille ohjauspunoksiin, niin meillä löytyy sieltä 4
ohjauspunosta, jonka jälkeen sitten siinä näkyykin 5 kantopunosta pitäisi näkyä. Mutta tosiaan se, että yksi punos tässä vaiheessa menee tuolta kuvun reunan kautta, joka saattaa hieman aiheuttaa ihmettelyä, mutta se vaan, että lopulta se sieltä löytyy, eli yksi punos tulee sieltä kuvun helman kautta ja tämä puoli on tällä selvä. Sitten voidaankin katsoa tuo toinen puoli, eli lähdetään sieltä liikkeelle lyhimmästä, eli kiristetään ne, lasketaan YKKN 5, jonka jälkeen sitten kankaat tuonne väliin, jonka jälkeen voidaan nostaa taas tuosta punoksia hieman ylös, jolloin nähdään siellä seuraavat 5 punosta. Lasketaan ne, laitetaan samaan nippuun, jonka jälkeen sitten kankaat väliin. Toki siinä vaiheessa, kun punosten pituudet on pitkät, niin kankaita on hirvittävän hankala saada enää tuonne väliin, mutta kunhan ne jollain tavalla sinne saadaan väliin, niin se on hyvä. Jonka jälkeen sitten löydetään viimeiset 5 kantopunosta, jonka jälkeen jää sitten lopuksi 4 ohjauspunosta. Punokset on siis selviä, palautetaan slideri alas ja jäädään odottamaan ensimmäisen vaiheen tarkastajaa. Tarkastuksen jälkeen asetellaan ensin slideri 4 ilmansuuntaan, eteen, taakse ja sivuille, ja huolehditaan, että purjerenkaat ihan siellä pohjalla, jonka jälkeen sitten selvitellään nuo stabilisaattorit sieltä. Eli siellä on pienimmät tuossa keskellä, slideri tietenkin ihan keskimmäisenä, laidoilla sitten vähän isommat, jossa on sitten osa sliderista sisällä ja takana vielä yhdet pienet lärpäkkeet. Taitellaan ne toiselta puolta, sitten isompi sliderin kanssa ja sitten vielä tuolta takaa viimeiset, eli sieltä otetaan nätisti se tuohon päälle ja vielä toiselta puolelta, jonka jälkeen se on hyvin tiivis paketti, jonka jälkeen sitten nostetaan tuolta takahelma, eli etsitään ensin sieltä keskikohta, tässä yleisesti ottaen tarkastaja avustaa, mutta etsitään se keskikohta, joka on merkattu tuolla labelillä, jonka jälkeen pyöräytetään se tuohon ympärille hyvinkin nätisti ja huolehditaan siitä, että yhtään ohjauspunasta ei pyörähdä kuvun taakse, se ei ole hyvä juttu, jonka jälkeen pistetään tuosta ihan laidalta pyörittämällä tuo takahelma itsensä ympärille kiinni, ei tunneleita väliin ja laitetaan muutama sopiva kierros siihen. Voidaan käyttää polvia apuna tuossa pitämisessä, jonka jälkeen se on hyvinkin tiivis paketti tuon takahelman ympärille. Sitten koko paketti asetetaan maahan pienellä heittoliikkeellä ja huolehditaan, että purjerenkaat pysyy paikallaan. Jonka jälkeen päästäänkin siihen hauskimpaan vaiheeseen, eli tuon kuvun laittaminen podiin eli sisäpussiin. Homma alkaa sillä, että puristellaan tuolta kaikki ilmat pois. Tässä voi olla se, että tässä menee hetki aikaa. Kannattaa mieluummin käyttää enemmän aikaa kuin hötkyillä. Jonka jälkeen otetaan tuolta pikkuhiljaa yksi osa kerrallaan pois tuota ilmaa ja tehdään siitä lopulta sellainen putkilon muotoinen esine. Huolehdittava sillä tavalla, että tuo keskilinja pysyy koko ajan suorassa, että se ei lähde kiertymään mihinkään suuntaan. Kun ollaan saatu se suhteellisen hyvälle mallille, niin voidaan lähteä taittelemaan sitä. Ja ensimmäinen taitos otetaan tuohon sellainen 20 senttiä tuosta leipelin alapuolelta ja taitellaan siitä ensimmäinen S-mutka. Jonka jälkeen voidaan pistää polvet hyvin kevyesti tuohon punosten molemmille puolille. Ja sen jälkeen tuo loppuosa kannattaa tehdä niin, että ensin ottaa pienen kuristusotteen tuosta kuvusta tuolta alapuolelta, se pysyy siellä kiinni kivasti, ja sen jälkeen tekee sen taitoksen valmiiksi tuohon polvien päälle, puristelee ilmat kaikki sieltä pois, jonka jälkeen se on hyvin nätti paketti siinä vaiheessa, kun polvet tuolta välistä saadaan pois, niin voidaan se taittaa suoraan tuohon päälle, jonka jälkeen tuo paketti pysyy hyvin nätisti kasassa. Jonka jälkeen kannattaa käyttää kaikkia ruumiinosia siten, että kädet jää vapaaksi, ja tämä kannattaa tehdä ehkä näin, eli laitetaan tuosta tuo podin läppä ensin tuonne alle ja laitetaan ensin toinen puoli kuvusta sinne podin sisään. Jonka jälkeen vedetään tuo läppä sieltä alakautta
kokonaan niin pitkälle kuin saadaan toiselle puolelle, jonka jälkeen työnnetään tuo loppukupu sinne podin sisään. Jonka jälkeen voidaankin sitten pienet lärpäkkeet sieltä tunkea sisään, nostaa tuo podi pystyyn ja sen jälkeen hieman siistiä sitä, että näyttää paremmalta, jonka jälkeen voidaan todeta, että se on siellä netisti sisässä. Kun kupu on podissa, voidaan lähteä punostamaan, eli otetaan ensimmäinen kuminauha tuosta, menee sisempään purjerenkaan läpi, pistetään peukalo ja etusormi sieltä kumpparista läpi ja vetästään tuo ensimmäinen punossetti tuosta kumpparin sisään. Seuraavaksi taas toinen sisemmäinen purjerengas, josta kumppari läpi, taas etusormi ja peukalo kumpparista läpi ja otetaan sieltä nätisti seuraava nippu kumpparin sisään. Huomioitavaa se, että ei koskaan vedetä reppua, vaan siirretään podia aina lähemmäksi tuota reppua. Tätä samaa tehdään sitten niin pitkään, että ollaan punostettu koko punosnippu. Ja tässä pieniä huomioitavia asioita tietenkin on se, että pitää huolehtia, että kaikilla mahdollisilla tavoilla saadaan estettyä backlog-tilanteet, eli ei jätetä mitään ylimääräisiä pitkiä punoksia tuonne kumppareiden sisään, ja toisaalta yritetään pitää tuo punostuksen reikä aina ylöspäin, jolloin sitten taas se, että pienennetään niitä mahdollisuuksia backlogiin. Näitä pieniä kumppareita laitetaan tänne ja tehdään sellaisia about tulitikkuaskin pituisia punostuksia. Ja voidaan myös ajatella sillä tavalla, että on hyvä, että aina ne viimeisimmät punostukset on hieman lyhyempiä kuin nuo aikaisemmat ja sillä taas, kas kummaa, vähennetään backlogin riskiä. Punostustahan tehdään niin kauan, että ollaan sellainen, vapaata punostusta jää sellainen about puoli metriä tuohon viilekkeisiin, ja tämä taitaakin olla sitten lopulta viimeinen, taitaa mennä yksi vielä tuonne punos, eli sellainen sanotaanko, että podin kulmittainen mitta on hyvä sellainen muistisääntö siinä, että kuinka paljon tuota vapaata punostusta siihen tulisi käyttää. Ennen toista tarkastusvaihetta huolehditaan vielä sellainen pieni juttu, että tuo yhdyspunoksen purjerenkaat ja podin purjerenkaat, niiden väliin ei pitäisi jäädä yhtään varjokangasta. Ja jos siellä sellaista on, niin pitää pyöritellä sitä sillä tavalla, että saadaan se kangas sieltä välistä pois. Kun toisessa tarkastusvaiheesta on päästy läpi, lähdetään pikkuhiljaa siirtämään podia tuonne alakertaan. Valmistellaan ensin tuo alakerta niin, että siellä on sopiva kolo podille. Ja sen jälkeen, kun se on valmiina, voidaan sitten ottaa podi ja siirtää se pyörittämättä siihen tässä vaiheessa kierteitä. Laitetaan se tuonne punokset alaspäin omaan kolonsa hetkeksi aikaa odottamaan. Sen jälkeen otetaan viilekkeistä irti paranaru, mikä sinne aluksi asetettiin. Voidaan sitä sitten kohta käyttää, kun suljetaan tuota reppua. Ja seuraavaksi nuo viilekkeet sitten asetetaan noiden olkaläppien sisälle laittamalla ne suorassa tuon valkoisen täkin päälle ja olkaläppä kiinni, jonka jälkeen tuo jarru menee siihen varavarjon puolelle tuonne repun sivulle. Sama juttu toiselle puolelle, viilekkeet yhteen läpän päälle, jonka jälkeen tuo läppä sitten tuonne pieneen aukkoonsa. Jarru oikealle puolelle, ei laiteta ihan sinne pohjaan, vaan noin puoleen väliin, ja sen jälkeen se on siinä. Podi asetellaan sitten tuonne alakertaan siten, että punostus kuvitteellisesti jatkuu tuolla repun pohjalla, jonka jälkeen sitten laitetaan punokset alaspäin podi tuohon alakertaan, käännetään sitä hieman ja yritetään täyttää koko alakerta, jonka jälkeen helpottuu tuo repun sulkeminen. Sitten asetetaan pakkolaukaushypyissä tarvittava varmistuslanka, eli noin 20 sentin pätkä lankaa solmitaan yksinkertaisesti tuohon oikeanpuoleiseen läppään kiinni. Sitten laitetaan
paranaru kiinni, eli ujutetaan se tuolta luupista läpi, jonka jälkeen se on valmiina sitten sulkemista avustamaan. Pakatessa yhdyspunokseen tulee yleensä kierteitä, jonka jälkeen tai hypätessä, jonka jälkeen poistellaan nuo kierteet ensin yhdyspunoksesta, jonka jälkeen sitten päästään asettamaan tuohon apuvarjossa olevaan tarraan tuo pakkolaukaisuhihnan tarra. Se asetetaan siihen nätisti ja sehän irtoaa siinä uloshypyn aikana. Seuraavaksi asetellaan tuo yhdyspunos tuohon podin päälle siten, että se laitetaan taitellaan tuohon podin päälle noin 15 senttiä leveydeltään olevalle punostukselle, jonka jälkeen kun sitten lopulta sieltä saadaan tuo apuvarjo tuohon päälle, niin se asetetaan tuohon taittelun päälle, jonka jälkeen sitten lähdetään puristamaan tuota apuvarjoa sitten kasaan. Pakkolaukaisuhihna jää tuonne vasempaan alanurkkaan osoittamaan, josta se taas sitten lopulta tulee vasemman läpän yläpuolta ulos. Tuo apuvarjo painellaan tuohon niin, että jousi tiivistyy tuonne alle ja kankaat menee sinne jousien väliin. Ja tässäkin tapauksessa kannattaa käyttää kaikkia ruumiinosia pakkaamisessa, niin helpottuu työ. Kun on se saatu siihen suurin piirtein matalaksi, niin kaivetaan tuolta alalta se sinne valmiiksi kiinnitetty paranaru, jonka jälkeen läppäjärjestyshän näissä on pakkolaukuissa ala, ylä, vasen, oikea. Eli otetaan tuolta seuraavaksi tuo yläläppä ja lähdetään vetämään sitten tuota luuppia kohti tuota yläläpän purirengasta. Tässä vaiheessa yleensä käy niin, että tuo alaläppä meinaa kanittaa tuohon apuvarjon päälliseen, jonka jälkeen se pitää saada siitä ensin yli ja sen jälkeen sitten voidaan käyttää vipuvartteja ja muita keinoja, joko järkeä tai voimaa sitten tuon luupin saamiseen purirenkaasta läpi. Ja kun asetetaan sitten tuon luupin päälle polvi, niin se pysyy siinä ilman käsiä nätisti ja saadaan kädet vapaiksi. Jonka jälkeen sitten otetaan tuo pakkolaukaisuhihna, asetetaan se menemään ylöspäin ja sitten voidaankin vetää paranaru tuolta vasemmasta läpän purirenkaista läpi, vetää sieltä luuppi läpi, jonka jälkeen sitten taas polvi päälle, niin saadaan sitten aseteltua seuraavasta reiästä se läpi. Ja seuraava reikä on siis viimeinen läppä, oikeanpuoleinen läppä, jossa tuo aiemmin laitettu varmistuslanka siinä on ja varataan, ettei sitä irroteta siinä tässä vaiheessa. Vedetään luuppi tuolta purjerenkaasta läpi ja asetetaan sitten pakkolaukaisuhihnassa oleva pinni sitten tuosta luupista läpi. Kun se on siitä läpi, niin vedetään tuo paranaru sieltä pois ja ehdottomasti ensin käännetään se tuonne alapuolelle, jotta ei polteta tuota luuppia paranarua ulos vetäessä. Kun ollaan saatu paranaru sitten pihalle, niin asetellaan tuo varmistuslanka kiinni siten. Ensin työnnetään tuo luuppi ihan tuonne perille saakka ja sen jälkeen sitten asetellaan tuo varmistuslanka siten, että se on pakkolaukaisuhihnassa kiinni tuolta läpi ja sen jälkeen siihen laitetaan kolmoissolmu, jotta se varmasti pysyy kiinni niin pitkään kuin sen tarvetta on. Sen jälkeen asetellaan pakkolaukaisuhihna siten, että reppuun menevä osa laitetaan ensin puoliksi ja sitten kuminauha tuplana siihen sen päälle. Se osuus, mikä lähtee koneeseen, ensin tuplana tuo hihna ja sen jälkeen kuminauha kolminkertaisena tuohon sen ympärille. Varmistetaan, se pysyy siinä suurin piirtein paikoillaan ja sen jälkeen loppuosahan menee säilytykseen tuohon viimeiseen kuminauhaan. Pyöritellään se nättiin pakettiin siitä, jonka jälkeen se pysyy sitten paikallaan tuonne koneelle saakka tuossa kuminauhassa, kuminauhan ympärille. Se on siinä, jonka jälkeen viimeinen läppä kiinni ja paketti on valmis.